Turun kaupungin tervehdykset on sivistystoimialan johtaja Timo Jalonen. All stars välkommen ord framförs av direktör för utbildningssektorn Timo Jalonen. Varsågod. Hyvää huomenta. Jag alla gärna välkomna till Åbo och till slottet också. Hyvät ystävät, aikaisemmin koulumaailmassa, päiväkotimaailmassa korostettiin ulkoa oppimista. Tilanne on tietysti uusien opetussuunnitelmien myötä muuttunut hyvin melkoisesti. Nykyään korostetaan yhä enemmän ulkona oppimista. Ihanaa juomaa tällaisessa paikassa. Ja tiedoksi unohdettiin tuossa avajaisessa kertoa teille, että tämä on tiettävästi suurin tapahtuma tässä linnassa sitten keskiajan. Ei tarvitse muuta vielä handlata tässä vaiheessa, Joo. kun kello on 15, mutta joo, kyllä. Eli kyllä teitä varmaan talkooväkeä silloin, niin väki tulee ulos ja ne on aiheeseen, paikat on niille vähän tuttuja, Joo. ne tietää, ne valuu tänne näin. Joo. Ja mä oon laittanut siis kaikille niille, joilla on tommonen työpaja. Seikkailutalon Kari. Vetelen workshopia tuolla kalastus. Kuningas lähtee kalaan workshop. Täyskaos. Seikkailu. Minullekin. En tiedä mitä tapahtuu. Vähän hyvänä näin. Oletko puhunut siis presidentin kanssa? En ole kuunnellut Tarja Halosta viime viikolla. Ahaa, joo. Oletko mä juttelen sille? Me ensi kerralla kyllä meet juttelemaan ja sanot sille, että mulla on pari asiaa ympäristöjutuista, että sille äläkä päästä sitä meidän sitten niinku tällä. Eikä voisikin? Joo, tää on nyt sulle testi. Nimenomaan.
huippuharkinnat oikein kerran. Mä olen vasta 15 vuotta pyörinyt näitä. Mutta tyypillisin tämmönen on punakylkirastas, jolla siis on oikein paljon näitä murteita. Et täältä kun menee Kuusamoon, niin kuin nyt tuosta Jarin kanssa viikon päästä mennään, niin siellä saa hetken aikaa kuunnella sitä, että ai niin, mikäs toi on? Niin, se on punakylkirastas, mutta se laulaa ihan eri tavalla. Itse asiassa täällä punakylkirastas laulaa jo pikkusen eri tavalla kuin tuossa Turussa. Kuinka moni tietää tässä 100 lajia kampanjassa tai on ottamassa siihen osaa? Se on hitsin koukuttava. Se on ihan älytön. Loistavaa. Onko 100 sen saavuttaneita jo tässä? Meillä on 30 tällä hetkellä, mutta ne on lapsen havaintoja. No niin. Tuommoisessa tilanteessa linnun löytäminen, niin kikka on se katse siihen lintuun kiikarin väliin. Se on niin yksinkertainen. Tää on ehkä se pahin suunta sillekin, mutta se toimii kyllä siinäkin. Suomen luontokeskus Haltiasta, mä Maria Aroluoma, ja meillä on tämmöinen retkeilyn ABC-työpaja, jossa opitaan perusretkeilytaitoja, mitä kaikkea tarvii tietää, jos haluaa lähteä itse retkeilemään tai vaikka viedä ryhmän retkeilemään. Se on se perusidea. Me ollaan muun muassa tehty tulia ja tehty ruokaa ja tutustuttu retkeilyn varusteisiin ja kerrospukeutumiseen ja tämmöisiä asioita. Just. Ihan ohkaiseksi. Mitä tässä teessä? Mitä tässä teessä oli? Tässä Maria, mitä teessä oli? Tässä oli siis Lehtiä ja pikkasen kuusenkertaa. Onko sä mitä hauduttelit? Joo. Hauduttelit. Onko se mitä hauduttelit? Kuinka kauan toi kestää? Tää leivän paistaminen. Se on. Katsotaan. Kestää jonkun aikaa. Pitää vähän yrittää sitä lastalla. Lastalla vähän painella. Kurkistetaan. Se on. Mä laitan tuonne. Mulla on ollut. Tulee vähän villiä. Elina, joo, haluatko minkin sulle? Ei oikeesti tullut lähtevää aikaa. Kansallisuus on maailman Ihan pikkuinen taikina. Oli niin kiinnostavat savut tuolla, että piti käydä katsomassa. Mikä se savu? Tänne paistelee lettuja siellä. Oi, et jäänyt letulle. Mikäs paja se oli? Retkeilyn ABC. Voi. Mennäänkö vierailemaan? Joo. No niin, nyt ollaan kaikki paikalla. Tervetuloa. Me puhutaan tänään nuorisokeskuspedagogiikasta ja siitä, mitä se on ja miten se sitten voi olla uuden koulu- ja opetussuunnitelman tukena tässä tulevaisuudessa. Mun nimi on Vesa Sainio, tulen Kokkolasta, nuorisokeskus Villa Elbasta, työskentelen siellä Kokkolan luontokoulussa ympäristökasvattaja. Välkommen till den här workshopen. Jag heter Sara Koll, jobbar vid ungdomscenter Villa Elba i Karleby. Det här är min kollega. Vi ska idag prata om ja kysytään, että mikä tää on. Ja kyseenalaista, se on ihan älyttömän merkityksellinen. Ja se on myöskin tosi vaikea, koska se vaatii, että olette läsnä itselleen. Ja se onkin sitten jo ihan toinen tarina, niin olla läsnä itselleen. Okei, asiat, jotka eivät... So we have teachers here. They are having a drama there. They have our new curriculum, and then they are having some opponent, some headmaster or a politician or a concerned parent or something else. And so they have their part of the curriculum, and they are going to have some great examples here. Okay. Okay. You're all going to meet each other, or?
we have the stage over there. Okay, Yeah. perfect. So and then we have also here all kinds of examples how you can change your inside teaching outdoors. Semmoinen lintu ja sitten oli silloin semmoinen pesä. Kaveri se vähän mulasi siellä, mutta ei haittaa, kun oli vapaat jalat. Joo, just. Ja sitten olisi kaikki innostuneet. Sitten voisi vaikka sanoa, että vaikka Siirikin on noin hiljainen, niin tiedätkö, se tuli kertomaan, että se tuli kertomaan, että mitä se löysi. Ja sitten se voisi se rehtori vähän, että no kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Tulkaa takaisin piiriin. Tehdään tänne näin sitten puolikaari. Nyt mä tiedän. Me lähdetään koko koulu, koko meidän pieni koulu lähdetään suolle ja ollaan siellä yksi yö. Me toteutetaan sitä tätä nykyistä oppia. Siis suolla, siis nehän hukkuu sinne. Joo, siis ei. nehän on kaikki lapset, siis koko meidän koulu. Siis, Ootko koskaan käynyt suolla? Onko se itse koskaan käynyt suolla? Enhän, mä en tietääkään, se on hyttysi. No et sä sit voi sanoa, että sinne hukkuu. Ei kannata. You know, what is the photographs are looking for details, so we do it with people. So now you can work in pairs, and you're going to be a photographer and a camera. So one is going to be the camera, and one is the photographer. And you know, if you're taking pictures, you should you can play with the light, you can play with the focus, you can play with you know, how you frame the photograph. So if Klik, klik. Jotain suomalaista. Lähikuva. Se oli hyvä. Noin. No okei. Okay. Hyvin keka. No niin, hetki sitten mä lähden viemään. Okei. Okay. Olet sä kävelit. Tässä on pieni alamäki. Joo, hyvä. Hyvä, vielä vähän alamäkeä. Täällä on jännä, siinä varjot näyttää aina siltä, että tulisi joku puu oikeesti vastaan. Tässä voi kyykistyä. Hyvä. Sitten voi mennä laittaa kädet vähän noin. Sitten allistuu eteenpäin. Ehkä vielä. Ja sit klik. Oi, ihana. Siinä on mahtavaa. Puolustaatte tulaillaan. Sit siellä oli joku etekehi. Kato, tuolla oli joku koopuoria niin sopivasti. Joo, meillä ei ole näitäkään vielä. Hienoa. Tää oli siis suomalainen. Tää on suomalainen. Mikäs se toinen kuva? Eli pienemmille lapsille ja vähemmän suomea osaaville, niin ottaisin tästä vaan niin kuin nämä isommat kortit vaikkapa. Että se olisi jotenkin hallinnassa, ettei menisi ihan pää sekaisin. Joo. Mutta nyt meillä on jonkinlainen tieto tästä, mutta ne sitten vaan keksii vai? No ne niin kuin, mä näytän niille joitain esimerkkejä ja sitten ne voi niin kuin miettiä sitä asiaa ja mä en ole tehnyt tätä tällä tavalla niin kuin niillä ihan tietämättömillä oppilailla. Niillä mä oon näyttänyt vaan muutaman esimerkin ja sitten mä oon tehty se liikunnallisemmin ravintoketjua. Joo. Varmaan ehkä sitten pyydetään toiset katsomaan. Se voi varmaan olla siinä niin kuin jossain, että itse pitää sitä. Aika jännä. Ihan niin kuin näin suorassa. No. Vaakata siis. Haluatko kokeilla kuvata, mille näyttää tää? Sulla on valmis? Joo. Mä tuun katsomaan, mä sitten kerron sulle sen mun. Nonni. Tuossa on aika makea.
Voitaisiin käydä vähän läpi sitä, mitä te valitsitte ja minkälainen tuote teillä on, mitä leimoja te siihen valitsitte. Ja sitten kierroksen jälkeen voidaan vähän keskustella niinku sovelluksista, että minkälaisia ideoita tästä kenties heräsi. Ja palautetta myös voitte kertoa, että miten se toimii. Ja onko jotain, mitä pitäisi kenties tässä korostaa tai muuttaa? Puurakentamisen valitsin. Ja leimoiksi täällä on ainakin, että sitoo hiiltä, pitkäikäinen, made in metsä. Tämä kiertää. Sitten kotimainen ja tuotettu läheltä, mikä nyt ei aina tietysti välttämättä pidä paikkaa. Esitystä kaipaatte ykkös-kakkosluokkalaisille, niin ihan maksutta syksyllä semmoinen on mahdollisuus saada. Ekoteko Kekolta löytyy ainakin Facebook-sivut ja syksyllä sitten oikein